Kiitos arvoisa puhemies. Ennen koronaa meillä oli ruokajonoissa päivittäin tuhansia ihmisiä. Ei unohdeta vähävaraisia. Tällä hetkellä useista vakiotyöpaikoista ihmisiä on lomautettuna 2–3 kuukaudeksi ja TE-toimistot pyytävät heiltä työllisyysselvityksiä. Eihän se näin pitänyt mennä. Tukea piti antaa. Voisin sanoa, että Suomen kansa on onnistunut toimillaan vastuullisesti, toimimalla vastuullisesti estämään viruksen leviämisen. Tästä kuuluu kiitos Suomen kansalle, ei pasteeraavalle hallitukselle. Pääministeri myönsi nyt virheet. Kiitän pääministeriä, että vihdoin myönnetään virheitä. Kansa on kuitenkin saanut seurata selityksiä selityksien perään satama-asiassa, lentokenttä-asiassa, hengityssuoja-asiassa. Tästä syystä lainaan globaalisti tänään kuultua kommenttia hieman muunneltuna. Voisi toivoa, että Suomen kansalla olisi tällaisen kriisin keskellä ministerit, jotka ottavat vastuun teoistaan ja puheistaan, eikä henkilöitä, jotka näyttelevät ministeriä televisiossa. Kiitos.